Hyvää sunnuntaipäivää teille kaikille ja tervetuloa tähän tämän päivän lähetyskokoukseen. Meillä on täällä tänään tämmöinen naisenergiapäivä taas vaihteeksi. Ja meillä on vieraana myöskin Johannan ja Fandin sukulaisia. Väisäsen Suvi tulee meille jossakin vaiheessa tuossa sitten tuomaan terveisiä Tampereen suunnalta ja myöskin laulamaan. Ja Fandi ja Johanna laulaa yhdessä ja sitten lopuksi Tuula puhuu meille. Mutta aloitetaan yhteisellä laululla Jumala loi. Ja Suvi tulee meille esilaulajaksi ja Johanna säestää tänä päivänä meidän yhteiset laulut. Kokouksen alkusanoiksi luen muutamia asioita Raamatusta ja myöskin erästä lehdestä. En tiedä, kuinka monelle teille tulee sellainen lehti kuin Marttyyrien ääni. Muutamat kädet sieltä nousee ylös. Ja siellä oli pääkirjoitus, joka jollakin tavalla se sykähdytti minua ja ajattelin, että ihan muutama asia siitä teille tänä päivänä. Ilpo Jokimäki on tämän pääkirjoituksen kirjoittanut ja tämä kirjoitus alkaa lainauksella. Uskon tultuani asiat alkoivat mennä upeasti. Moni voi todeta, työpaikalla on parempi olla. Perhe voi paremmin ja sydämeen on tullut rauha. Nämä ovatkin usean kohdalla hienoja seurauksia siitä, kun on alettu seurata Jeesusta. Uskonsa tähden vainottajien kokemus voi kuitenkin olla hyvin erilainen. Kun tulin uskoon, menetin työpaikkani. Perheeni pahoinpitelijä hylkäsi minut. Jouduin pakenemaan toiselle alueelle. Pahimmillaan kertomus jatkuu. Minut vangittiin ja minua kidutettiin. Jos olisin kieltänyt Kristuksen, olisin päässyt vapaaksi ja takaisin rakkaitteni luokse. Miksi he eivät sitten kiellä Kristusta ja pääse helpommalla? Heidän elämänsä alleviivaa uskon suurinta merkitystä. Sillä te saavutatte uskon päämäärän, sielujen pelastuksen. He pitävät siitä kiinni, sillä se kantaa ihmisen Jumalan luo taivaaseen. Erään kerran kipu, kuolema, epätoivo ja taistelu on ohi. Jeesuksen seuraajille tulee päivä, jolloin on tultu kotiin. Ja tuo sananpaikka, johon tuossa kirjoituksessa viitataan, löytyy Pietarin kirjeen ensimmäisestä luvusta, 6.–9. jakeeseen. Siinä sanotaan tällä tavalla, siksi te riemuitsette, vaikka nyt jouduttekin jonkin aikaa kärsimään monenlaisissa koettelemuksissa. Kultakin koetellaan tulessa ja onhan teidän uskonne paljon arvokkaampaa kuin katoava kulta. Koettelemuksissa teidän uskonne todetaan aidoksi ja siitä koituu Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä ylistystä, kirkkautta, kunniaa. Häntä te rakastatte,
vaikka ette ole häntä nähneet. Häneen te uskotte, vaikka ette häntä nyt näe, ja te riemuitsette sanoin kuvaamatonta kirkastuneen ilon vallassa, sillä te saavutatte uskon päämäärän sielujen pelastuksen. Se tulisi olla meidän uskon päämäärä. Ei niinkään se, että mitä täällä ajassa, tässä elämässä meillä on. Toki nekin on tärkeitä asioita ja Jumala, niin kuin varmaan moni meistä voi sanoa, että Jumala on pitänyt meistä hyvän huolen. Sitten täällä jatketaan näin, että tässä välissä on, puhutaan Eliasta ja Elisasta, jätän sen pois, mutta sitten täällä on näin, että moni asia yrittää harhauttaa Jeesuksen seuraajia pois matkalta kohti päämäärää. Eksyttäjinä voi toimia uskon takia koettu tuska ja vaino. Silloin voi tulla kiusaus päästää irti ja selvitä helpommalla. Tämä on varmaan monen osa niissä maissa, joissa uskovaisia vainotaan. He saavat maksaa siitä, että uskovat Jeesukseen hengellään pahimmassa tapauksessa. Tai sitten noita, mitä tuolla aikaisemmin mainittiin, että vastoinkäymisiä on paljon. Mitkä on ne asiat, mitkä meitä, länsimaalaisia kristittyjä, täällä matkalla tavallaan niin kuin vie eteenpäin Jeesuksesta? Joskus tuntuu, että täällä on helppo olla uskossa. Täällä saadaan kokoontua vapaasti. Täällä voidaan yhdessä rukoilla. Ei kukaan tule sanomaan ovesta sisälle, että no niin, nyt tämä tilaisuus loppuu ja isketään kahleet käteen ja lähdetään vankilaan. Ja täällä Ilpo jatkaa näin, että toisaalta leppoisa elämäkin voi johtaa harhaan. Ajatukset lähtevät sivuraiteille, arki keskittyy muihin asioihin ja määränpää alkaa unohtua. Monta kertaa joudun iteltäni ja varmaan tekin olette joutunut pysähtymään siihen, että onko minulle käynyt näin? Olenko unohtanut sen, miksi olen uskossa? Ja mitä se minulle merkitsee? Ei tämä tie aina helppo ole, eikä Jeesus seuraajilleen luvannut helppoa tietä. Ja jos ajatellaan, minkälainen oli Jeesuksen itsensä tie, niin ei se ollut helppo. Hän tiesi sen, että hän tuli sovittamaan maailman synnit, jokaisen meidän syntimme Isän Jumalan edessä. Ja se tie vei loppujen lopuksi kuolemaan hänenkin kohdallaan, että me saisimme elää. Matteuksen evankeliumissa Jeesus mainitsee vuorisaarnassaan näin, 5. luku, 10. ja 11. jae. Autoaita ovat ne, joita vanhurskauden vuoksi vainotaan, heidän on taivasten valtakunta. Autoaita olette te, kun teitä minun tähteni herjataan ja vainotaan, ja kun teistä valheellisesti puhutaan kaikkea pahaa. Ehkä olet uskoelämässäsi kokenut sitä, että olet väärin ymmärretty, sinua on pilkattu, erotettu joukosta ja tunnet, että olet jäänyt yksin. Myöskin Jeesus kävi näitä asioita läpi. Hänkin koki näitä samoja asioita. Se oli loppujen lopuksi aika yksinäinen tie. Ja monta kertaa meillä on elämässämme ihan samalla tavalla. Mutta tulee muistaa se, että Jeesus ei jätä meitä. Hän on luvannut olla meidän kanssamme joka päivä maailman loppuun asti.
ja hän ei koskaan lupauksiansa petä. Sitten on myöskin monia muita asioita, jotka voi meidän elämästä tehdä hitaita. Semmoista, että tuntuu, että ei oikein jaksas. Ei oikein niin kuin kiinnostaisi tämä uskon elämä. Toisessa korintolaiskirjeessä, sen 4. luvussa, 16 ja 17 jae sanotaan näin. Sen tähden me emme lannistu, vaikka ulkonainen ihmisemme murtuukin, niin sisäinen ihmisemme uudistuu päivä päivältä. Tämä hetkellinen ja vähäinen ahdikomme tuottaa meille määrättömän suuren ikuisen kirkkauden. Emmekä me kiinnitä katsettamme näkyvään, vaan näkymättömään, sillä näkyvä kestää vain aikansa, mutta näkymätön ikuisesti. Haluan sanoa tällä sitä, että älä koskaan unohda elämässäsi uskon päämäärää. Älä unohda sitä, minne olet matkalla. Ja niin kuin Ilpo tuossa painottaa sitä, että tässä kirjoituksessa, että Jeesuksen seuraajille tulee päivä, jolloin on tultu kotiin. Se on se meidän vaelluksemme päämäärä. Taivaan koti. Ja Jumalan armoa on se, että jos saamme tällä matkalla myöskin muita johdattaa Jeesuksen luokse ja tavallaan ottaa heidät kainaloon ja mennään yhdessä. Jatketaan yhdessä kohti taivasta. Rukoillaan tähän alkuun. Rakas taivaan Isä, kiitos siitä, että saamme tänä päivänä olla tässä sinun kasvojesi edessä yhdessä. Herra, kiitos siitä päivästä, jolloin saimme lähteä tälle tielle. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä olet ollut uskollinen. Tähän päivään saakka, Herra, sinä olet meitä auttanut ja kantanut. Ja kiitos, Herra, siitä, että sinun armosi ja sinun rakkautesi kestää. Se kestää ihan perille saakka. Ja Herra, auta niin, että me voisimme omalta puoleltamme sanoa, että Herra, minä en jätä sinua. Herra, joka päivä saisimme tehdä tuon lupauksen uudelleen, että haluamme Jeesus kuulua sinulle. Haluamme seurata sinua ja auttaa myöskin muita tällä matkalla löytämään sinut ja jatkamaan matkaa iloiten. Herra, kiitos siitä, että siunaat meidän yhteisen tilaisuutemme tänä päivänä. Herra, siunaa kaikki laulut, Herra, puheet, kaiken mitä me sinun kunniaksesi haluamme tehdä. Herra, kiitos, kiitos. Kiitos, Herra, että voimme myöskin yhdessä tässä muistaa Markkua, Herra, kun hän tänä aamuna on lähtenyt Japaniin. Herra, kiitos siitä, että siunaat ja turvaat hänen matkansa. Herra, hän saa lähteä iloiten, Herra, ja myöskin tulla iloiten. Kiitos siitä, että olet väkevästi hänen kanssaan ja autat häntä kaikissa käytännön asioissa, Herra. Herra, kiitos, että sinä olet myöskin meidän kanssamme. Kiitos suuresta armostasi ja laupeudestasi meitä ihmisiä kohtaan. Aamen. Nyt tulee laulamaan Fandi ja Johanna. Ja sitten siinä välissä Suvi käyttää puheenvuoron ja myöskin laulaa. Ja tämän jälkeen sitten he laulavat todennäköisesti kolmestaan tai miten nyt laulavatkaan. Olkaa hyvä. Auta askel.
lauloin tähän arabiaksi yhden laulun, mutta mä sen takia kerron, miksi mä teen sen näin, että mä otan kajarista siihen musiikin, koska kun me ollaan maahanmuuttotyössä, niin ei ole ketään, joka osaisi näitä lauluja, eikä säästä. Ja kaikki on otettava netistä, mutta se, että he eivät ymmärtäneet sanaakaan suomea, kun he tuli tänne, sen evankeliumin voi musiikin kautta välittää, niin mä yritin sitten opetella niin hyvin kuin osaan laulamaan arabiaksi, mikä on äärimmäisen vaikeaa, mutta ei se ole tarkoitus, että kaikki menee oikein, vaan se, että se evankeliumi menee perille. Ja mä keksin sitten tämmöisen ratkaisun asian, että mä käytän kajaria ja otan siitä säästyksen ja laulan. Eli siis mä oon Johanna sisko ja Vandin täti. Ja Pirkanmaalla me ollaan tehty maahanmuuttotyötä, mutta mä en halua erittellä maahanmuuttajia muista ihmistä siinä mielessä, että ihan samanlailla samoja tarpeita on suomalaisilla, mutta se tietysti, että heillä on nämä kielivaikeudet ja nyt he on ollut jo Suomessa kauemmin, osa osaa suomea, osa ei. Ja monta eri kulttuuria ja samaan paikkaan laitetaan, mutta se, että en mä halua korostaa siinä uhkia, niitä on maailma täynnä, ei se ole meidän tehtävä, vaan meidän tehtävä on se, että heille kuuluu myös evankeliumia. Nyt kun he ovat tänne tulleet, niin me voidaan tietysti täällä tehdä se lähetystyö, mikä heidän maissa olisi aika vaikeatakin, mutta jotkut menevät sinnekin. Ja on kurdeja, on arabeja, arabeja eniten yleensä on venäläisiä, on afgaaneja, on iranilaisia, on jopa Hondurasista, on uiguureja Kiinasta tullut ja varsinkin uiguurit, joilla on myös erittäin paha tilanne siellä, niin se on Jumalan suuri apu, jos he todellakin ovat Suomessa. Ja nämä ihmiset on kärsinyt orjatyötä paljon ja pommeja, sotaa, kaikkea mitä siellä on, mutta se juuri, että Jumala on suurempi, että meidän ei tarvitse pelätä, vaan me kuljetaan rukoilleen, yksin ei tämmöistä voi tehdä, mutta Jumalan avulla voi tehdä. Ja yleensä kun muslimi kääntyy, niin hän on erittäin iloinen siitä, että me kerrotaan hänelle se, että heillä on ollut pelkkää orjallista. Että eihän se voikaan olla niin, että joka päivä sinun täytyy sama rukous ilman elävää Jumalaa ja yhteyttä rukoillaan ja tehdä orjallisesti asioita. Meillähän on elävä Jumala ja Jumala vastaa rukouksiin. Ja sitähän voi yksilöihminen tehdä ja siihen kuuluu kaikki. Opetetaan kieltä, katsotaan, että he ymmärtävät lukea papereita, missä on suomea asiat, mutta ei siihen tarvitse mitään sen enempää. Tahtotila, sehän on evankeliumissa aina, mihin me ikinäkin mennään, niin se on tahtotilakysymys. Mutta ajan jouduttamiseksi mä en puhu kauempaa tätä, mutta sen mä sanon, että 60 ihmistä on esimerkiksi varmalla helpottaisuudessa näiden vuosien aikana maahanmuuttajien lukkausteen. Ja se on keskustassa asuu 22 000 ihmistä ja seurakunta 400. Et se on musta aika hyvin. Silloin se evankeliumi toimii ja he ovat pysyneet siellä mukana. Ja paljon tietysti menevät ympäri maata ja näin, mutta se on tärkeää, että Jumala on valjastanut siellä ennen kuin he tulivat, että teille on tarkoitettu tämmöinen tehtävä, että te evankeliumi tehdään. Ja he elävät sellaisissa tilanteissa, että heidän kotimaahan ei mitään asiaa ja sukulaiset tietysti jättää, koska on tapauksia ja näin, mutta se, että me tuetaan heitä, se on tosi tärkeää. Ja että se Jumalan voima ja pelastus on se asia, millä me mennään eteenpäin, että eihän me ihmiset oikeastaan mitään meiltä mahdettaisikaan. Mutta mä otan nyt tämän kajarin avuksi ja me ollaan tuossa Lapista ja oltiin tuossa Polvijärvellä. Hämäläisen Markus on joskus maininnut mulle, kun mä oon hänen kanssaan pitänyt kokousta Tomeanen seurakunnasta. Olen sanonut, että siellä on hyvä seurakunta, muuta mä en kauheasti kuullut. Kännisiä viikkyytään. Lakimma tanssi usat hänänä, deriaa fiin.
Hänen silappiin tuli taana akevani. Lakimma kansi usat hanana peijafi. Ueli pirti akipla aaka uahdi. Mä tämä tuo ehkä vähän lähemmäs sen, että heidän kulttuurinsa on tosi erilainen kuin meidän, ja arabeja on eniten. Darin kieli on vähän helpompi, niin sanottu persia, koska se on vähän latinokielenomainen. Mutta se, että kun mä olen näitä laulanut, niin se on tavoittanut sellaisia ihmisiä, jotka ei osaa sanaakaan suomea. Ja aika harva heille varmaan menee mitään omalla kielellä sanomaan suomessa, niin mä ymmärrän tämän tarkoituksen, koska he on tullut silloin kokouksiin. Ja sitten voidaan ottaa nämä tulkit ja koneet siihen, että käännetään. Niin se on se semmoinen, että on joku, koska kun ihminen kuulee omalla kielellä evankeliumia, niin se on kuitenkin ehkä vähän eri asia kuin vieraalla kielellä. Että se on aika tärkeä asia. Mutta mä uskon, että kaikelle on tarkoituksensa. Ja jottei tämä nyt menisi ihan muuksi puhumiseksi, niin Raamattua haluaisin lukea. Mutta tosiaan me oltiin Kolvierolla viime viikolla ja mä ymmärrän, miksi me oltiin siellä, koska Jumala johdatti Tampereelta Kolvierolle yhden ihmisen luokse, joka oli tullut uskoon. Hän oli vammautunut ja hän oli juuri lähtenyt Jumalan avulla liikkeelle kävelemään, mutta sitten hän ei tiennyt, että jooga on huono asia. Ja hän meni mainittamaan mulle siitä, että hän on joogasta saanut apua. Ja silloin mä ymmärsin, että millä oikeudella mä pidän sellaista hyvää.
että se on eksyttävää ja hinnalaisuudesta, että tämä ihminen on hukassa hetken päästä. Jos hän jatkaa sitä, niin mä sanoin hänelle, että sen takia Jumala toi sut ja mut Kolkijärvelle, että koska sä joogaat, niin mun on kerrottava sulle, että älä tee semmoista, koska kristillinen jooga on vale, vaikka semmoista nimeä, semmoista ei voi olla, koska se on riivaajia, viisautta sun sielullista. Ja se on hindulaisten juttu ja ei siinä palvella meidän Jumalaa. Ja se ei todellakaan ole mikään leikin asia kenellekään uskovaisellekaan. Ja hän kiitti, että kerroit, että kukaan ei ole hänelle semmoista kertonut. Mutta näin se Jumala johdattaa, että kun kulkee rukoille, niin tämä ei ole ainoa paikka evankelioida ihmisiä tietenkään täällä kirkossa. Mutta tämä ehkä liittyy vähän maahanmuuttajiin, mutta ei, mä en tiedä, tämä nyt vaan aukesi ja ei välttämättä nyt tarvitse eritellä, mihinkä liittyy. Mutta kaikki ihmiset voi olla syrjäytyneitä ja yksinäisiä, on se sitten suomalainen, venäläinen tai irakilainen, ihan kuka vaan. Jaakobin kirjeessä toinen luku ja mä luen siitä nyt muutaman jakeen siitä alusta ja sitten tuolta myöhemmin. Veljeni, älköön teidän uskonne meidän kirkastettuun Herraamme Jeesukseen Kristukseen olko sellainen, joka katsoo henkilöön. Sillä jos kokouksenne tulee mies kultasormus sormessa ja loistavassa puvussa, ja tulee myös köyhäisyissä. Ja te katsotte loistavapukkuisen puoleen ja sanotte, istu sinä tähän mukavasti, ja köyhälle sanotte, seiso sinä tuossa, tai istu tähän jalkajalkalani viereen. Niin ettekö ole joutuneet ristiriitaan itseni kanssa, ja eikö teistä ole tullut väärämielisiä tuomareita? Kuulkaa, rakkaat veljeni, eikö Jumala ole valinnut niitä, jotka maailman silmissä ovat köyhiä, olemaan rikkaita uskossa ja sen valtakunnan perillisiä, jonka hän on luvannut niille, jotka häntä rakastavat. Ja sitten tässä 8. jakeessa jatkuu, vaan jos täytätte kuninkaallisen lain raamatun mukaan rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, niin te hyvin teette. Mutta jos te henkilön katsotte, niin teette syntiä ja laki näyttää teille, että olette lairikkoja. Sillä joka pitää koko lain, mutta rikkoo yhtä kohtaa vastaan, se on syypää kaikissa kohdin. Sillä hän, joka on sanonut, älä tee huorin, on myös sanonut, älä tapa. Jos et teekään huorin, mutta tapat, olet lairikkoja. Puhukaa niin ja tehkää niin kuin ne, jotka vapaudellakin on tuomitseva. Sillä tuomio on laupeudeton sille, joka ei ole laupeutta tehnyt, laupeudelle tuomio koituu kerskaukseksi. Mitä hyötyä, veljeni, siitä on, jos joku sanoo itsellään olevan usko, mutta hänellä ei ole tekoja? Ei kaiket usko voi häntä pelastaa, jos veli tai sisar on alaston ja joka päivästä ravintoa vailla. Ja joku teistä sanoo heille, menkää rauhassa, lämmitelkää ja ravitkaa itsenne, mutta ette anna heille ruumiin tarpeita, niin mitä hyötyä siitä on? Samoin uskokin, jos sillä ei ole tekoja, on itsessään kuollut. Ihmisillä on silti monia eri tehtäviä, että kaikki on niin kuin Jumalan silmissä samanarvoisia, mutta se, että juuri hyvinvointi voi olla joskus se este sille, että ei aina pysy sieltä niin lähellä Jumalaa tai semmoinen, että ei ole aikaa, tulee paljon tärkeämpää tilalle. Mutta mehän ollaan kaikki samanlaisia ihmisiä, ihan yhtä lailla armon kerjäläisiä ja lankeavia, oltiin uskossa tai vasta tulosuskoon tai ei oltaisi ollenkaan. Mutta se, että me ollaan epätäydellisessä maailmassa, joka on langennut syntiin, ja tärkeintä on se, että me tuodaan se ilosanoma ja toivo ja ollaan kristuskeskeisiä. Että tässä kun on tehnyt eri uskontojen kanssa paljon asioita, niin yksi todella tärkeä pointti, jopa spiritismissa tunnustetaan, että Jeesus oli hyvä ihminen, Jeesus oli tarkoitettu maailmaan, Jeesus oli profeetta. Mutta siinä on sellainen ongelma, että he uskovat henkiin ja henkimaailmaan, mutta he kieltävät sen, että Jeesus ei ole ylösnoussut. Jeesus on ainoa, joka on lihaantunut ja kuollut ja ylösnoussut.
Haudatkin odottaa sitä, että uskovat kutsutaan ja hekin nousee sitten. Mutta Jeesus on vastasi aina sen. Ja tässä on se, niin kuin se ydin, että Jeesus tuli näyttämään ne naulojen jäljet ja Jeesus oli ihmisenä ja ilmestyi. Hän oli lihassa. Ja tämä on se ero, että heidän jotkut eksytykset on tosi taitavia matkimaan Raamattua. Ja myös muslimit sanoivat, että Jeesus oli profeetta. Se on heidän mukaan täysi profeetta. Jeesus oli hyvä ihminen. Mutta se, että Jeesus ei ollut pelastaja heidän mukaan. Ja tämä on juuri tämä tärkein asian ydin, että Jeesus kuoli, haudattiin, nousi ylös, astui kolmantena päivänä. Ja se, että kaikki Raamattua lukeneet muistaa, että hän todellakin näyttäytyi. Ja hänellä oli se ihan liha ja veri. Ja tämä on se, millä hän lunasti, koska jos Jeesus olisi ollut pelkkä henki ja tullut vaan, niin silloinhan hän olisi henki siinä, missä kaikki muukin. Mutta kun hän oli Isä, Poika ja Pyhä Henki on kolminaisuus, ja Jeesus todella eli ihmisenä ja kärsi meidän takia. Ja tämä on se asian ydin, mikä löytyy aina sitten siinä kohtaa, tämä usko on se todellinen ja tämä elää, ja tällaisella on valta antaa syntejä anteeksi. Henkiä voi olla vaikka minkälaisia ja uskontoja, ja ihmiset voi elää hyvin maltillisesti ja heillä on paljon hyvä moraali ja he ovat saaneet ehkä tyydytystä siitä itsellensä, mutta sillä pelastava usko on se pointti. Ja ihmiset on kuitenkin ihan samanlaisia pohjimmiltaan kaikki, oli ne mistä hyvänsä. Ja Jumala kutsuu jokaista tietysti. Ja sitten maahanmuuttotyöstä mä haluan sanoa, että se mikä ei näy, mutta yksi äärimmäisen tärkeä asia on rukoustyö. Siis rukoustyö takana ja rukoustyö. Rukouksella on kaikessa iso vaikutus. Ja rukoilijat edes auttaa paljon ja Jumala kuulee rukouksia. Se mikä täällä näkyy ei ole se ainoa mitä tehdään. Ja totta kai ne kaikki ihanat ihmiset, jotka jaksaa aina tosiaan, on seuraa tuntia ja muuta tekee käsillänsä, niin ne on tärkeitä. Mutta jokaiselle on varmasti se oma tehtävä Jumalalta. Ja Raamattu sanoo, että kun he kulkevat rukoille, minä johdatan heitä. Ja siellä on se kerrottu tarkkaan, että Jeesus on ainoa tie Jumalan luokse. Ilman häntä ei ole kukaan näkevä Jumalaa. Ja myöskin se, että hän antaa tulevaisuuden ja toivon. Helppo elämä meille ei luvattu, mutta kun me saadaan totuus, niin totuus vapauttaa. Ja Jeesus oli nimenomaan vapauttaja, vapahtaja. Ja siitä on hyvä jatkaa. Ja olkaa siunattuja kaikki. Jesus.
Kiitos paljon Johanna, Fandi ja Suvi. Oli mielenkiintoista kuulla terveisiä maahanmuuttotyöstä. Nyt jatkamme niin, että Tuula tulee meille lopuksi puhumaan ja johdattaa tämän tilaisuuden loppuun. Joo, halleluja. Sehän ihan vanhakin nuortuu. Innostuu, on mukava nähdä ja oli tosi ihana kuulla teidän laulua ja sitten kuulla vielä tätä arabiankielistä laulua. Siis väitänpä näin, että Tohmajärvellä ei ole ennen kuultu arabiankielistä laulua livenä. Että hieno juttu oli kuulla teitä ja myöskin näitä ajatuksia. Mulla on tämmöinen ympyräsaarna. Mitä se tarkoittaa? Ympyräsaarna on semmoinen, joka alkaa oikeastaan alusta, itse asiassa lopusta alkuun ja sitten palaamme loppuun. Eikö siitä tule ympyrä? Joo, näin se menee. Otan täältä Matteuksen evankeliumin 25. luku. Ennen sitä kuitenkin totean tässä edellisestä luvusta sellaista, tässä siis 24. luku Matteuksen evankeliumista oikeastaan on johdotusta siihen seuraavaan lukuun. Täällä Jeesus nimittäin puhuu tulevista tapahtumista. Täällä on tämmöisiä asioita kuin temppelin hävitys, lopun ajan merkkejä, suuri ahdistus, ihmisen pojan tuleminen, hyvä ja paha palvelija, vertaus 10 morsiusneidosta, vertaus palvelijoille uskotuista talenteista ja sen jälkeen kansojen tuomio. Eli nyt luen tästä tämän jakeesta 31 eteenpäin. Mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuutuu kirkkautensa valtaistuimelle. Kaikki kansat kootaan hänen eteensä ja hän erottaa ihmiset toisistaan, niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Hän asettaa lampaat oikealle puolelleen ja vuohet vasemmalle. Silloin kuningas sanoo oikealla puolellaan oleville, tulkaa tänne, te isäni siunaamat. Te saatte periä valtakunnan, joka on ollut valmistettuna teitä varten maailman perustamisesta asti. Sillä minun oli nälkä ja te annoitte minulle ruokaa. Minun oli jano ja te annoitte minulle juotavaa. Minä olin muukalainen ja te otitte minut luoksenne. Minä olin alaston ja te vaatetitte minut. Minä olin sairaana ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankilassa ja te tulitte minun luokseni. Silloin vanhuskaat vastaavat hänelle, Herra, milloin me näimme sinut nälkäisenä ja annoimme sinulle ruokaa, tai janoisena ja annoimme sinulle juotavaa? Milloin me näimme sinut muukalaisena, otimme sinut luoksemme, tai alastomana ja vaatetimme sinut? Milloin me näimme sinut sairaana, tai vankilassa, tai kävimme sinun luonasi? Niin kuningas vastaa heille, totisesti minä sanon teille, kaiken minkä olette tehneet yhdelle näistä minun vähimmistä veljistäni, sen te olette tehneet minulle. Tähän asti helluntaikansallakin on kiva kuunnella. Mutta tämä luku jatkuu. Jatkan loppuun asti tämän luvun. Ja nämä ovat Jeesuksen omia sanoja. Sitten hän sanoo vasemmalla puolellaan oleville, menkää pois minun luotani te kirotut siihen ikuiseen tuleen, joka on valmistettu paholaiselle ja hänen enkeleilleen. Sillä minun oli nälkä, mutta te ette antaneet minulle ruokaa. Minun oli jano, mutta te ette antaneet minulle juotavaa. Minä olin muukalainen, mutta te ette ottaneet minua luoksenne. Minä olin alaston, mutta te ette vaatettaneet minua. Minä olin sairaana ja vankilassa, mutta te ette käyneet minua katsomassa. Silloin hekin vastaavat hänelle, Herra, milloin me näimme sinut nälkäisenä tai janoisena tai muukalaisena tai alastomana tai sairaana tai vankilassa, emmekä palvelleet sinua? Silloin hän vastaa heille, totisesti minä sanon teille,
kaiken, minkä olette jättäneet tekemättä yhdelle näistä vähimmistä, sen te olette jättäneet tekemättä minulle. Nämä olivat Jeesuksen omat sanat opetuslapsille, yksilöille, mutta hän puhuu kansoista ja kansojen tuomiosta. Ikään kuin Jeesus olisi halunnut kuvata opetuslapsille kaikki heidän näkemänsä ihmiset Jumalan kuvina, kun he kävelevät sinua vastaan. Näetkö sinä tuntemattoman ihmisen, tutun ihmisen, seurakuntalaisen Jumalan kuvana, joka tulee sinua vastaan? Me olemme kaikki Jumalan kuvia. Nyt haluan tässä vaiheessa sanoa, että saarnaan lähinnä itselleni. Olen painiskellut näiden asioiden kanssa itse ja tässä saarnaan itselleni. Saatte samalla tämän saarnan. Nimittäin huomaa sen, että sydämeen hiipii vaatumus. Täällä kuultiinkin jotakin jo siitä. Ihminen kovettaa sydäntään pikkuhiljaa. Vaatumus tapahtuu aina vähitellen, hitaasti, salakavalasti. Se alkaa ensin huomiotta jättämisenä, välinpitämättömyytenä ja lopuksi ihan sama. Millä saadaan paatunut sydän eläväksi? Särjetyllä hengellä. Jumala on lähellä niitä, joilla on särjetty henki hänen edessään. Mitä se särjetty henki tarkoittaa? Amerikan kielessä on semmoinen concrete-sana, hyvä, joka oikeastaan tarkoittaa, että on herkkä katumaan väärin tekemisiään. Eli on herkkä tekemään parannusta. Huomaa, nyt minä taas olin tämmöinen. Jeesus, armahda. Se on se särjetty henki. Se ei ole nöyristelyn henki eikä oma itsensä vähättelyn henki, vaan se on oikeasti nöyrä särjetty henki Jumalan edessä. Minä olen valmis katumaan väärin tekemisiäni. No mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Täällä puhuttiin kaikista tämmöisistä teoista. Ja täälläkin jo sivuttiin sitä, että kun uskoo vaan ja näin, niin mihinkäs niitä tekoja tarvitaan? Tarvitaan siis tekoja. Käytännön teot kertovat siitä, minkä laadun uskovainen sinä olet. Mitä sinä puuhaat arkena, mitä sinä puuhaat pyhänä, se kertoo, että minkä tason uskovainen sinä olet. Eikö tasa-arvohan nyt ole, eikö se, ei saa puhua tuommoisia, kun tasa-arvossa elet. Me emme elä tasa-arvossa Jumalan seurakunnassa. Se on Jumalan valtakunta, jossa on kuningas, ja me voimme aina nostaa oman hengellisen elämämme laatua aivan henkkohtaisesti. Miten voimme tehdä sen? Käytännön esimerkki. Joku on saattanut kuulla tämmöisestä lähetys- ja avustusjärjestö Mission Possible, tarkoittaa siis missio mahdollinen. Minä tutustuin tähän jo 80-luvulla. Tämä järjestö tekee lähetystyötä Itä-Euroopassa. Ja se alkoi heillä tämä järjestötyö raamattutyöllä alun perin, josta se laajeni katulapsityöhön Venäjällä Pietarissa ja sitten kohteita tuli lisää Moskovassa. Ja sen jälkeen alkoi toisenlainen avustustyö myöskin eri paikkakunnilla Itä-Euroopan maissa. Minä laitoin ihan tuohon ylös, se on 74 tämä järjestö perustettu, ja Albania, Bulgaria, Ukraina, Venäjän, Pietari, Moskova, Chelyabinsk, Jekaterinburg, Omsk, Krasnojarsk. Toista kymmentä kohdetta on heille syntynyt näinä vuosikymmeninä, joissa he tekevät työtä. Miten tämä työ tapahtuu? Minä innostuin tästä ideasta nimittäin. Tämä on toisenlaista lähetystyötä. Tämä lähetystyö tapahtuu paikallisin voimin. Eli Suomesta esimerkiksi menee sinne joku avustaja, joka vie esimerkiksi tämmöisiä avustuslähetyksiä. Ja paikalliset laitetaan
tekemään se työ siellä sitten. Se on aika hieno juttu. Eli paikalliset pääsee tekemään itse asiassa sen auttamistyön omalla kielellään niille ihmisille, jotka ovat siellä elävät. Ja esimerkiksi nyt voisi tässä näyttää kuvan tytöstä, joka minua puhutteli kovasti. Tässä on Rosa, tyttö, Bulgariasta. Ja Rosa tyttö elää erässä hyvin köyhässä kylässä. Ja hän oli ihmeissään, kun Mission Possiblen avustusryhmä tuli paikalle. Minäpä vähän luen täältä. Ivan Ivanov, joka on siellä työn koordinaattori, kertoi näin. Olimme jakamassa lapsille vaateapua ja kertomassa evankeliumia slummikylässä. Olimme käyneet jo muutamalla paikkakunnalla ja tulimme nyt Milevoon. Oli kolea päivä. Ryhmä lapsia odotti jo meitä. Seurakunnan kokouspaikkana toimivan talon ovella seisoi yksinään surullisen näköinen tyttö. Hän oli ohuissa vaatteissa ja sandaaleissa. Mikä on nimesi? Ja miksi seisot täällä yksin, kysyin tytöltä. Olen Rosa. Minulla ei ole ketään ystävää. Sanoin, että minut on lähetetty tänne häntä varten kertomaan, että Jeesus rakastaa häntä äärettömän paljon ja haluaa, että hän on Jumalan lapsi. Tyttö alkoi itkeä ja kysyi, oletko enkeli? Hämmästyin kysymystä. Jokainen ihminen voi valita elääkö kuin enkeli ja auttaa toisia, vai elääkö niin kuin tavallinen ihminen, vain itseään varten. Te olette sitten enkeleitä, jotka autatte toisia, eikö niin, sanoi Rosa. Rosan kasvoille nousi hymy. Kutsuin hänet toisten luo ja aloitimme pyhäkoulu. Ne muutamat sanat, jotka olin sanonut Rosalle, olivat vakuuttaneet tämän lapsen siitä, että hänkin oli arvokas. Hän muuttui hetkessä, nauroi ja jopa reippaasti rukoili kanssani ääneen. Ja hän sai tietysti myös vaatepaketin. Voimme olla kuin enkeleitä tai voimme elää vain itsellemme. Se on meidän valintamme, sinun ja minun, kertoi Ivan Ivanov Bulgariasta. Ja nyt omakohtainen kokemus tästä liittyen Mission Possiblen toimintaan. Jos sinulla on ylimääräisiä villasukkia tai neulot villasukkia ajan kuluksesi aivan niin kuin hurjasti. Minulla on ollut tapana lähettää tuonne villasukkapaketti. Ne on itse villasukkia aina joutessani. Ja se paketti on lähtenyt aina tuohon Mission Possiblen toimistolle Helsinkiin. Ja he laittavat ne paketit eteenpäin. Ja sieltä tuli suurkiitos, tarvitsemme villasukkia. Ja kaikkea muutakin. Heillä on ollut esimerkiksi 5 vuotta nyt äitiyspakkausprojekti. He vievät synnyttäneelle äidille, joilla on pienet vauvat, he vievät äitiyspakkauksen kaikille. Ja tiedättekö, ne nuoret äidit ovat murtuneet siellä kyyneliin, kun ne näkevät sen paketin. Se on jotain kuin taivaasta. Todellinen taivaan lahja. Eli jos on villasukkia, niin ota minun yhteyttä ja vetä se hihasta, niin laitetaan paketti menemään vielä tänä syksynä. Minulla alkaa se paketti taas täyttymään siellä. Matti Niemelä tulee nyt keskiviikkona puhumaan meille ilmestyskirjasta ja minulla on ollut tähän liittyen omankin puheeseeni liittyen mielessä täältä otan ilmestyskirjan 3. luvusta. Siellä kun on Jeesuksen omia sanoja Johanneksen tallettamana eri seurakunnille profeetaalisia sanoja. Ja nyt oikeastaan otan täältä ihan sen viimeisen kirjeen. Eli voisi näin ihan jopa todeta, että sen vihoviimeisen kirjeen. Nimittäin sitä ei taas halua monetkaan kuulla. Että näköjään pitää minulta ikäviä tekstejä aina teille nostaa täältä, mutta nämä ovat hyvin tarpeellisia. Minulle rupesi tämä ajatus täällä
mielessä pyörimään enkä päässyt eroon siitä, ja tämä kirje on Laodikean seurakunnalle. Mikäs paikka oli Laodikea? Aina puhutaan vaan, että siellä oli huono kirje, tuli Laodikea seurakunnalle. Ne sai miinuspisteet tästä hommasta. Filadelfia kehuttiin kovasti ja se oli Jumalan silmäterä, mutta kun Laodikea, niin peukut alas. Minkälainen paikka se oli? Se oli aikaisemmin hyvin vaatimaton, mutta siitä kehittyi hyvin vauras kaupunki, entinen Hierapolin kaupunki. Ja siellä kaupungissa oli puuvilla teollisuutta, eli tämmöistä tekstiiliteollisuutta. Sitten tämähän sijaitsee Turkin alueella. Ja siinä hyvin lähellä on Pamukkaalen kalkkikivipitoiset vesilähteet, jossa turistitkin on käynyt lillumassa joskus. Ja sitten heillä oli kultaa, joita he myivät pieninä patsaina turisteille esimerkiksi. Eli tämä vaurastui tämä kaupunki oikein hyvin oloihin. Eli heillä oli oikein hyvä olla siellä. Sieltä löytyy myöskin varhaiskristillinen seurakunta, ja se selittyy pitkälti sillä, että kaupungissa asuu paljon juutalaisväestöä myöskin siihen aikaan. Eli siellä toimi seurakunta. Tämä oli tämmöinen alkuasetelma sitten, johonka tulee Jeesuksen sanat. Laodikean seurakunnan enkelille kirjoita. Näin sanoo aamen, uskollinen ja luotettava todistaja, Jumalan luomakunnan alku. Minä tiedän sinun tekosi. Sinä et ole kylmä, etkä palava. Kumpa olisitkin kylmä tai palava. Mutta koska olet penseä, et kylmä, etkä palava, minä oksennan sinut suustani. Sinä sanot, että olet rikas, olet rikastunut, etkä tarvitse mitään. Et kuitenkaan tiedä, että juuri sinä olet kurja, säälittävä, köyhä, sokea ja alaston. Aika ankaraa tekstiä. Ja kun näitä lukee nykyajan ihminen, niin ei näitä halua kukaan lukea. Raamatussa on kivempiäkin paikkoja lukea. Herra on minun paimeneni ja kiitos Jeesus. Mutta tämä on tärkeä kirje. Tämä on myöskin tärkeä kirje meille, nykyajan uskoville, kristityiksi itseämme sanoville. Tämä kirje laittaa meidät puntariin. Sinun on käytävä tässä puntarissa aika ajoin. Ja puntaroida kylmä, palava, kylmä vai siltä väliltä. Minä neuvon sinua ostamaan minulta tulessa puhdistettua kultaa, että rikastu. Viittaus kullan myyntiin Laodikean kaupungissa. Ja valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit. Viittaus puuvilla teollisuuteen Laodikean kaupungissa. Eikä alastomuutesi häpeä näkyisi. Ja silmä voidetta voidellaksesi silmäsi, että näkisi. Siitä kalkkikivipitoisesta vedestä oli sellainen hyöty, sanotaan, että itse kuningatar Kleopatra kävi uiskentelemassa siellä niissä vesissä. Niillä oli terveysvaikutuksia. Ja Laodikeassa tehtiin semmoista silmävoidetta, johon käytettiin tätä kalkkipitoista vettä. Se olisi varmaan tehnyt kauppansa meillekin. Minä olisin ostanut heti 10 purkkia. Jos olisi saanut sitä silmävoidetta. Kaikkia niitä, joita rakastan, minä nuhtelen ja kuritan. Ahkeroi siis, ja sitten se tulee. Tee parannus. Parannus. Minä olen ollut ikäinen. Minä tulin 9-vuotiaana uskoon. Tässä sitä on menty ja seurakunnassa on ollut kiva, jees. Ihan mukavaa ja noin.
Mitä tarkoittaa? Siis parannus ei ole mikään monimutkainen uskonnollinen seremonia, johon tarvitaan joku ihmeellinen valmistautumisaika ja sitten minä teen jotain ihmeellistä ja sitten minä olen tehnyt parannuksen. Ei. Se on päätös seurata Jeesusta, katua väärin tekemisiään herkällä sydämellä ja kääntyä Jumalan puolelle uudelleen. Ja tämä on hieno asia meille seurakunnassa. Ajatelkaa mikä mahdollisuus. Joka päivä saadaan kääntyä uudelleen. Joka päivä. Oletko jättänyt jonkun päivän välistä? Älä jätä välistä yhtään päivää. Heti aamulla, kun silmä aukeaa, niin kiitos Jeesus tästä päivästä. Kiitos, että annat anteeksi minun syntini. Ja kiitos, että varjelet ja johdatat tänäkin päivänä armossa. Jokainen päivä lähtee hienosti liikkeelle sitten. Jeesus siis kehottaa Laodikean seurakuntaa, niin kuin myöskin meitä. Ahkeroi siis ja tee parannus. Tai jännä juttu. Alussa luin, että sillä Matteuksessa sanotaan näin, että kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan, hän istuu kirkkautensa valtaistuimelle. Mutta mitäs tässä sanotaan? Jeesus sanoikin, että minä seison ovella ja kolkutan. Siis ajatelkaa, Jeesus tulee aina sinun sydämesi ovelle. Hänellä voisi olla sillä valtaistuimella ihan kiva. Mutta hän sanoo tässäkin, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen sisälle hänen luokseen ja aterioin hänen kanssaan ja hän minun kanssa. Ajatelkaa mikä näkymä. Valtaistuimella istuva Jeesus tulee minun sydämeni ovelle. Ja haluaa tulla syömään minun kanssa. Aterioiminen juutalaisessa kulttuurissa oli se semmoinen syvän yhteyden merkki. Istuudutaan samaan pöytään, olemme ikään kuin yhtä. Koemme syvää yhteyttä keskenämme. Jeesuksella oli vara jättää Jumalan valtaistuin, tulla ihmiseksi, niin kuin täällä kuultiin, tuli kokemaan sen kaiken kärsimyksen. Näytti esimerkin. Tämä tie on kärsimystie. Ja joka päiväinen parannuksen teon tie. Se päämäärä pitää kirkkaana mielessä. Tänäänkin. Maailma työntää sinun eteesi kaikenlaista, jotta sinun katseesi hairahtuisi muualle. Jotta sinun ajatuksesi hairahtuisivat muualle. Jotta sinun ajatuksesi ja puheesi ja tekosi hairahtuisivat muualle kuin Jeesukseen. Sitten täällä sanotaan. Joka voittaa, sen minä annan istua kanssani valtaistuimellani. Huomaatteko nyt ympyrä sulkeutumassa? Tämä saarna alkoi valtaistuimelta, sitten tultiin ihan maan pinnalle. Täällä koetaan kaikki se raadollisuus, mitä ihmiselämässä voi olla vain syntiin lankeemuksen seurauksena. Miettikää mikä järkyttävä kuilu ja harppaus. Ja nyt jälleen. Jeesus antaa meille näyn valtaistuimesta. Jotkut saattaa muistaa Niilo Heimosen. Hän oli entisaikainen helluntai-saarnamies Kuopiossa vaikutti ja Lasse Heimonen lähetyssaarnaaja on hänen poikansa. Niilo Heimonen on tehnyt muutamia lauluja
myöskin tähän hengelliseen laulukirjaan. Tässä, kun puhuttiin, että Jeesus kolkuttaa sydämen ovelle, niin nuo alkoi laulusoimaan mielessä, jota ei ole kyllä laulettu varmaan vuosikausiin. Jotenkin on meidänkin herätysliikkeessämme unohtunut tietynlainen osasto kokonaan. Kutsu, herätys ja pelastus on hengellisessä laulukirjassa. Ja täällä lukee näin, että avaa sydämesi Herralle, polvistuen ristin juurelle. Tunnustaen siinä syntisi, Herra painit poistamiin. Tuonnemmaksi miksi jättäisit, pelastuksen kalliin siirtäisit. Ethän tiedä, vaikka viimeinen päivä tää olisi sinulle. Älä sano sitten vanhana, taikka vasta sairasvuoteella. Elämäni annan Herralle riennän ristin juurelle. Muista, nuoruuteen ei turvata, voine kukaan täällä alhaalla. Kuolon kellot voivat kumahtaa vaikka nuoruusvuosina. Muista Luojaa nuoruudessasi. Pahat päivät kohta tulevat. Armon arkin ovi suljetaan. Joudut yöhön kauheaan. Siksi tule tänä päivänä. Sua kutsuu Jeesus, ystävä. Kaikki synnit antaa anteeksi. Puhdistaa sun sielusi. Ennen vanhaa sanottiin asioita vähän suorempaa ja nämä laulun tekstit ovat melkoista selkokieltä siitä, niistä tosiasioista, jotka hengellisessä elämässä ovat aina ja ikuisesti. Näissä lauluissa kerrotaan niistä asioista hyvin selvästi. Ei pyöristellä mitään, vaan sanotaan niin kuin asiat on. Ja tämäkin laulu taisi perustua siihen tilanteeseen, kun joku nuori oli kuolemassa. Niilo Heimonen kirjoitti tämän laulun niistä hetkistä. Mikä on sinun visiosi omasta hengellisestä elämästäsi, kun katsot taakse? Joku sanoo, ei pidä katsoa taaksepäin, pitää vaan mennä eteenpäin. Minä haluan katsoa taaksepäin ja kysellä muinaisia polkuja, jotka voivat tehdä myöskin sinut viisaaksi. Siihen on meillä kehotus ihan tuolla vanhassa testamassa, en muista kuka Jesajako oli. Ja sitten mieti, mikä on sinun jatkosi. Mitä tapahtuu sinun elämässäsi seuraavan viikon aikana? Seuraavan kuukauden, jos Herra suoja elämme, tämän syksyn aikana. Mitä ensi kevään, jos Herra suoja elämme? Aiotko suuntautua enemmän ja enemmän hänen sanaansa, Jeesuksen kirkkauteen valtaistuimella, niihin ihmisiin, jotka tulevat sinua vastaan? Tuntematon Jumalan kuva, tuttu Jumalan kuva, sukulainen Jumalan kuva, lapsi Jumalan kuva, oppilas Jumalan kuvia, ne kaikki on siellä koulussakin, vaikka ne ei aina vaikuta siltä. Eli vain Jumala voi vaikuttaa tämän asian meissä. Ja niin kuin tuossa sanoi Suvi, että rukous on se keino, jolla näihin asioihin päästään kiinni. On mihin tarttua. Voit lukea vaikka nämä paikat kotiin mentyäsi. Nämä siunas minua valtavasti, vaikka nämä on tosi ikäviä juttuja. Mitä tarkoittaa olla penseä? Siitäkin on muuten semmoinen teoria, tuli vaan mieleen. Sillä Laodikeassa oli siis tämä kalkkikivipitoinen vesi. Ja kun siihen meni sitten siihen altaaseen, niin se oli 35 asteista. Mieti. 35 asteista vettä. Siinä piti sitten läträtä. Ei ollut kylmää, ei ollut niinku avanto, eikä ollut niinku kuumat lähteet. Vaan semmoinen hailee. Voi voi.
Haluatko olla hailea? Joo, pois se meistä. Haluamme olla kuumia. Hengellä täytettyjä uskovia, joista myöskin välittyy se Jeesuksen sana muille. Ilo sanoma siitä, että Jeesus on pelastaja, Jeesus tekee nämä työt. Me olemme vain välikappaleita. Aina kun luet sanaa, joudut itse tutkistelun paikalle. Se sana on niin terävä, se tulee kohti aina jatkuvasti. Se ei ole koskaan menettämässä tätä voimaansa ja se aina tulee ja muistuttaa ja sanoo sen, että nyt kuule, pysähdy, mieti, tee parannus, mene eteenpäin. Ja ehkä voimme tällä tiellä olla oikeasti hyödyksi myöskin toisille ihmisille. Emme rakenna vain omaa valtakuntaamme tänne. Sellaista pientä, nättiä siellä on. Rakennamme Jumalan valtakuntaa. Siihen tarvitaan Jumalan henki meitä neuvomaan, ohjaamaan. Ja sitten me voimme todeta, niin kuin täällä ilmestyskirjan lopussa, aivan ihana kohta. Täällä nimittäin sanotaan näin, ilmestyskirjan viimeinen luku, 22. luku ja 20. ja ihan viimeiset jakeet koko Raamatusta, että totisesti minä tulen pian, sanoo Jeesus. Mitä siihen vastataan? Aamen, tule Herra Jeesus. Vastataanko me sille? Otetaanpas harjoitus. Aamen. Tule Herra Jeesus. Tule Herra Jeesus minunkin sydämeeni. Tule koko maailmaan. Tee suunnitelmasi loppuun asti. Vie kaikki päätökseen. Ja niin kuin tässä, vie meidät lopuksi kotiin. On se mahtava päivä. Ja tämä visio, kun saa täyttää sinunkin mielesi ja sydämesi, niin sinäkin muutut. Sinä muutut, niin kuin tuo pikku tyttö Rosa. Tätäkö se onkin? Uusi elämä koittaa ja uusi elämä voittaa. Nyt me käymme rukoukseen. Rukoillaan, tämä on lähetyskokous, voimme sivuta myöskin noita lähetysasioita, mutta tärkeää on se, että me pääsemme kohtaamaan Jumalaa ihan henkilökohtaisella tasolla. Tässä voimme rukousaiheita, jos kenellä on, ihan voit sanoa, vaikka jos on mielessä joku tai sieltä, niin voimme rukoilla sitten. Siellä on rukousaiheita. Jeesus tietää nämäkin asiat ja se on ihmeellistä, miten täsmällistä se vastaaminen on. Hänellä on koskaan linja varattuna ja palvelemme teitä hetken kuluttua. Ei, vaan se on heti tulee tietynlainen vastaus, joko ei tai kyllä tai jotakin. Jeesus on aktiivinen toimija. Hän ei jätä sinua epävarmuuden valtaan, vaan hän heti haluaa koskea. Rakas Jeesus, kiitos siitä, että me olemme saaneet tässä olla yhdessä, kun olla sinun kanssasi. Herra, sinä nöyryit ja sinä tulit ihmiseksi, jätit kuninkaallisen aseman ja halusit tulla meidän luoksemme. Meidän vierellämme kulkemaan. Teit sen pelastustyön, joka tarvittiin siihen, että meidän kävisi lopulta hyvin. Niin paljon sinä meitä rakastit. Herra, kiitos, että sinä olet ollut tänään meidän kanssamme. Meidän vajaavaisten ihmisten keskellä sinä olet kulkenut tänäänkin sydämeltä sydämelle. Puhunut asioita. Itse kullekin niitä tarpeellisia asioita. Jeesus, kiitos, että sinä tunnet meidät läpikotaisin.
vaikka olemmekin niin erilaisiakin. Jeesus, sinä tiedät ja näet kaiken. Herra, minä pyydän, kosketa sinä näitä, jotka pysyvät esirukousta. Mikä asia ikinä lieneekin, Herra. Vastaa sinä sillä tavalla, että mikä ei jää epäselväksi, Herra. Auta meitä tarttumaan sinun lupauksiisi. Anokaa, niin teille annetaan. Etsikää, niin te löydätte. Kolkuttakaa, niin teille avataan, Herra. Tämä lupaus on edelleen voimassa. Ja kiitos, että sinä löydyt sieltä. Hiljaisessa kammiorukouksessa kotona. Tai yhteisessä seurakunnan rukouksessa täällä, temppelissä. Herra, missä ikinä sinun nimeäsi avuksi huudetaan, sinä olet siellä. Halleluja. Kiitos siitä, että sinä hoidat meitä, meidän sydämiämme. Meidän särjettyjä sydämiämme sinä hoidat tänäänkin. Kiitos, Herra. Laske pyhä henkesi kosketus tämä päin ylle. Minä kiitän jokaisesta seurakuntalaisesta. Minä kiitän jokaisesta seurakuntalaisesta. Minä kiitän jokaisesta. Jokaisesta Jumalan kuvasta tässä seurakunnassa. Kiitos, Herra, että sinä jokaista rakastat. Pidä huolta omistasi. Varusta meitä tulevia päiviä varten. Varusta, Herra, sillä tavalla, että me voimme kaikki pahan palavat nuolet, Herra, sammuttaa. Että meillä on oikea varustus ja oikeat sanat oikeisiin tilanteisiin. Oikea asenne, kun me ihmisten kanssa tuolla olemme. Herra, puhdista meidät kaikesta vääryydestä. Kaikista omista intohimoista ja viritelmistä, Herra. Tyhjennä semmoisista jonnin joutavista asioista. Herra, täytä sinä hengelläsi ja voimallasi. Uudista meidän elämämme kerta kaikkiaan. Kiitos, Herra, sinun läsnäolostasi. Kiitos, Herra. Halleluja, halleluja. Ylistetty Jeesus, ylistetty Jeesus, kunnian kuningas. Ja sinä istut valtaistuimellasi, Jeesus. Abunisheid, krabrasheid, krabrasheid. Sinä istut valtaistuimellasi, Herra. Halleluja. Halleluja. Siltä sinä katselet maanpiiriä ja laitat suunnitelmasi täytäntöön. Voi ihanutta sitä päivää, kun sinä saavut. Sinä saavut, Herra, ilmestyt kunniassa ja kirkkaudessa. Ja kaikkien silmät näkevät sinut. Halleluja. Halleluja. Voi ihanutta sitä päivää. Herra, täytä meidätkin sillä kirkkaudella ja valollasi, että me pimeydessä vaeltaisi sinä päivänä, kun sinä saavut. Valaise meidän mielemme ja sydämme, meidän henkemme, Herra. Halleluja. Halleluja. Kunnia sinulle, väkevä Jumala. Siunaa jokaista, joka on tässä tilaisuudessa mukana ollut. Väkevällä voimallasi ja väkevällä käsivarrellasi. Halleluja. Käännä sinä kasvosi meidän jokaisen puoleen. Herra. Halleluja. Halleluja. Olkoon sinun nimesi kiitetty. Ylistetty.